tervetuloa Business Joensuun lehdistötilaisuuteen. Ykköspesiksen matsi Joma Akatemia vastaan Koskenkorvan Urheilijat on päättynyt ja vierasjoukkue otti siitä 3 sarjapistettä, niin aloitetaan kysymykset vierasjoukkueen ykköspalkitulta, että miltä se pelaaminen täällä hieman ehkä viileässä Joensuussa tuntui? Kyllähän tänne on aina mukava tulla, hienot puitteet on ja kylmästä kelistä huolimatta niin mukava oli pelata täällä ja pelistä niin parannettiin kyllä huomattavasti sarja avauksesta, että saatiin nyt sisäpeliä paljon enemmän auki mitä silloin ja ulkopeli edelleen hyvällä tasolla mahdollistaa meille monta juttua ja eipä siinä sen kummempia. Tärkeät 3 pistettä. Kiitos. Sitten kotijoukkojen ykköspalkitulta Mikael Virkkalalta. Ensimmäinen jakso hieman nihkeämpää sisäpeliä ja tokalla sitten sisäpeli hieman aukesi, mutta saman aikaan Kossulta sitten rupesi kans juoksuja tulemaan. Niin miten itse näet, että mihin tämän päivän peli ratkesi? No joo, tosiaan omasta mielestä oltiin kyllä ekallakin jaksolla ihan mukana pelissä, että kyllä vaihtotilanteet meillä toimii ja äijä saatiin kentälle ja pesille ja tilannetta sitä kautta, mutta ehkä tänään omasta mielestä se kaatui sitten siihen kotiuttamiseen, että siinä on kyllä vielä meillä parannettu. Ja ulkopeli kesti silleen ihan hyvin, mutta sitten oli sellaisia yksittäisiä virheitä, jotka sitten saattoi johtaa vähän vastustajien juoksuja. Kiitos Mikael. Sitten kysymys vieraiden pelinjohtaja Antti Kuusistolle. Tosiaan ensimmäisellä jaksolla vähän nihkeämmät lukemat ja tokalla se sitten aukesi, niin oliko teiltä jotain selkeitä muutoksia, mitä siinä puoliajalla tehtiin, että noin paljon tuli niin kuin tokalla jaksolla enemmän juoksuja ja hyviä lyöntejä? No niin joo, kyllä me siinä itse asiassa nyt siinä ekaskin pelissä vähän niinku pyrittiin saamaan tuota lyöntipeliä käyntiin, että ei se auta vaikka sanoa, että ruvetaan lyömään. Kyllä me ruvettiin lyömään siinä, ehkä niin kuin saatiin onnistumisia. Ja kyllä sen lisäksi niin pakko kyllä nostaa esiin meidän joukkueen etenijöitä, että niin siinä se 1-0 juoksu tuossa heti toisella jaksolla, niin se oli kyllä etenijän hyvää duunia, että tultiin aika lujaa ja silloin lyöjänkään ei tarvitse niin kovaa lyödä ja tai hirveästi onnistua. Näpyhän siinä tuli. Ja kelihän on aika haastava lyöntipelille ja sisäpelille ylipäätään. Että nyt jos katsoo kautta linjan noita muidenkin sarjojen pelejä, niin siellä on tullut aika paljon yllätyksiä ja sitten on tosi nihkeetä ollut se pelaaminen. Että kyllä odotetaan, että kelit vähän lämpenee. Kiitos Antti. Ja sitten Tuomo, mitä jäi itselle mieleen? Tässä varmasti on paljon sanottu, mutta omat ajatukset siitä, että mikä oli näiden 2 jakson ero ja mikä oli voiton ja tappion ero tänään? No kyllähän se tietysti voiton ja tappion ero on sarakkeita kun katsoo, että 0-1 ja 2-7, että harmittava tuo ensimmäinen jakso tietysti, että 1-0 hyvä ulkopeliä pelasi molemmat ja oli meillekin siinä paikkoja tehdä, mutta siitä olisi voinut se jakso kääntyy vielä meillekin, mutta nyt se jäi vastustajalle ja toinen jakso alkoi sitten sellaisella tylyllä 3-0 aloituksella, mutta siitä sitten saatiin kuitenkin 1 juoksu, mutta kyllähän se tuo kotiuttaminen, niin kuin tuossa Antille matkalla tänne sanoi, että kyllähän siellä niin kuin Kossu löi hyvin. Toki tilannetta oli paljon, että 11/15 tuo 2-3 väli, että kyllähän me jouttiin takaisin puolustamaan ja keksimään siellä vähän jos jonkinlaista kuvionvaihtoa muuta. Ei tämä auttanut, että Kossu löi hyvin ja oli tuon verran parempi. Mutta kyllä meillä niin kuin ulkopeli oli parempaa mitä Kouvolassa, vaikka sielläkin tukkaan tuli, mutta nyt saatiin pallot kiinni ja heitettiin vähän paremmin pesille. Että kyllä tämä niin oli meiltä siinä mielessä parannus, mutta sisäpeliin tuohon tarvii vähän niin kuin lisää iskua ja vähän ajatusta sinne, mutta kyllä mä uskon, että sisäpelikin tuossa saadaan vielä
pelaamaan. Kiitos Tuomo, ja tänään ei taida olla lehdistöltä kysymyksiä, niin päätetään lehdistötilaisuus tähän ja kiitos kaikille paikalla olijoille. Kiitos.